Messias eli voideltu. Raamatussa Samuelin kirjassa kerrotaan, kuinka profeetta Samuel vihki Israelin ensimmäisen kuninkaan Saulin. Kaadettuaan öljyä Saulin päähän hän sanoi, Herra antaa sinulle myös merkin siitä, että hän on voidellut sinut kansansa hallitsijaksi. Mutta ansaitseeko Sauli Niinistö tulla valituksi toisen kerran Suomen presidentiksi? Yritän tällä videolla selvittää, mitä mieltä Sauli Niinistö on esimerkiksi suurvaltapolitiikasta, EU:n liittovaltiokehityksestä ja sen tarpeellisuudesta, sananvapaudesta ja ilmastopolitiikasta. Mutta tärkeimmän asian, eli Suomessa tapahtuvan kansanvaihdoksen, hän jätti kokonaan kommentoimatta. Eikö hänellä ole mielipidettä vai eikö hän uskalla tuoda sitä esille? Kumpikin vaihtoehto laittaa hälytyskellot soimaan valveutuneen äänestäjän päässä. Presidenttiehdokas Sauli Niinistön avautumiset ovat monasti olleet hyvin koukeroisia ja moniselitteisiä. Ne voidaan käsittää jopa päinvastaisesti, riippuen siitä, onko tulkitsijana Mogadishun moniosaaja vai Saimaan sälli. Yritän tällä videolla selvittää, mitä mieltä hän oikeasti on. Onnistuuko Sauli saamaan toisen kerran Suomen kansan tuen taakseen, jää nähtäväksi, mutta katsotaanpa, mitä Sauli on saanut aikaan ja mitä on odotettavissa seuraavan 6 vuoden aikana, jos Sauli voidellaan toisen kerran Suomen katajaisen, mutta yhä muhammettilaisemmaksi muuttuvan kansan hallitsijaksi. Merjataivaan herroilta singahdelleet merkit ovat olleet Saulille suotuisia, mutta soraääniäkin on alkanut kuulua. Kansan muisti alkaa palata pätkittäin, ja muistilokeroista ja median kätköistä löytyvä tieto ei ole Sauli Niinistölle suotuisaa. Niinistön syntilistan suhmuroinneista löytyy muun muassa Suomen vieminen Euroopan unioniin ja euroon vähintäänkin kyseenalaisin keinoin. Hänen jäljiltään löytyy petettyjä lupauksia ja katteettomia haaveita. Antaako kansa pettää itseään yhä uudestaan ja uudestaan? Se selviää tammikuussa. Kansakunnan isällä on huoli kansalaistensa hyvinvoinnista, hyvä niin, mutta aikaa ei tietenkään voi riittää kaikille, on priorisoitava, eli asioita on laitettava tärkeysjärjestykseen. Niinistön huolestumisista on jäänyt mieleen muun muassa avautuminen 11-vuotiaan afrikkalaistaustaisen pojan jäämisestä bussipysäkille. Miksi poika jäi pysäkille jäi epäselväksi, mutta se selvästi liikutti presidenttiämme. Kyyneliä ei sitten enää riittänytkään murehtia sen suomalaismiehen kohtaloa, jonka turvapaikanhakijat ryöstivät ja pahoinpitelivät raaasti kuoliaaksi Otanmäessä, vaikka siitäkin sattumuksesta oli kytkökset ulkomaalaistaustaisiin henkilöihin. Niinistön arvomaailmasta kertoi jotain myös hänen sekaantumisensa perussuomalaisten puheenjohtajavaaliin. Niinistön mielestä Halla-ahon pitäisi katua hamaan tulevaisuuteen sitä, että hän sai kyseenalaisen tuomion sen takia, että hänen mielestään Suomen kansalaisia pitäisi kohdella yhdenvertaisesti oikeudessa. Sen sijaan kokoomuslaisten poliitikkojen törkeätkään rötökset eivät ole este kunnianmerkkien saamiselle ja uralla etenemiselle. Se Niinistön yhdenvertaisuuskäsityksestä. Presidentin valta on vuosien saatossa kavennettu merkittävästi, mutta ei presidentistä mykkää ole tehty. Samalla tavalla kuin Niinistö voi päivitellä pysäkille jäänyttä Valtteria, hän voisi ihmetellä, mitä järkeä Suomen kansan vaihtamisessa on. Miksi esi-isiemme tuleville sukupolville luoma yhteiskunta pitää tuhoamalla tuhota? Tällaisten asioiden, jos minkä, pohdiskelu sopisi presidentin toimenkuvaan. Ainakin siinä tapauksessa, jos presidentti olisi arvopohjainen ja kansalaistensa tulevaisuudesta huolestunut päämies. Mikä Sauli Niinistö oikeasti on miehiään? Pyrin selvittämään kysymyksen hänen Turun yliopistossa pitämänsä puheen perusteella. Puhe kuului presidentin vaalit -luentosarjaan. Luotetaan nyt vielä kerran miehen sanaan ja kuunnellaan, mitä presidenttiehdokas Sauli Niinistöllä on tällä kertaa sanottavanaan suomalaisille. Suomalaisen miehen sanan on voitava luottaa. Juuri luottamukseen perustuu toimiva länsimainen demokratia. On voitava luottaa mediaan. On voitava luottaa poliittisiin päättäjiin ja virkavaltaan. Mitä jää jäljelle, jos tämä luottamus tuhoamalla tuhotaan? Turussa Niinistö otti kantaa muun muassa valtablokkeihin, Euroopan yhdentymiseen, ilmastonmuutokseen, vihapuheeseen
ja sananvapauteen. Suomalaisen miehen sanaan on yleensä luottaminen. Luotetaan nyt sitten siihen, mitä Niinistö sanoo. Ensimmäiseksi Niinistö otti esille rauhan ja sen vastakohdat, joista yksi on sota. Uhkakuvaksi sodan rinnalle Niinistö nosti rauhattomuuden, jonka hän jakoi pahaenteisesti yhteiskuntarauhaan ja luonnonrauhaan. Rauhalla on paljon muitakin ulottuvuuksia. Se on vastakohta rauhattomuudelle ja sitä kautta tulee mieleen yhteiskuntarauha ja luonnonrauha. Maailmassa on Niinistön mukaan 4 vallankäyttäjää. Niistä yksi käyttää valtaansa viittailemalla. Clinton, Bush ja Obama olivat Niinistön mukaan demokraattisia vallankäyttäjiä. Jos me ajattelemme vuosia 1990, parikymmentä vuotta eteenpäin, siis aina vuoteen 2010, me elimme kylmän sodan jälkeen sellaista vaihetta, jossa Neuvostoliitto oli kaatunut. Näytti siltä, että maailma yksinapaistui, Yhdysvallat piti johtajavaltikkaa käsissään. Ja toinen ilmiö, joka oli silloin vähän erilainen, vaikka me kaikki tunsimme tietysti Clintonin, Bushin ja Obaman, niin heidän vallankäyttönsä kyllä aika pitkälle näyttäytyi Yhdysvaltain demokraattisena vallankäyttönä. Näinköhän yhdysvaltalaiset halusivat taistella Irakissa ja kaataa Afrikan ehkä menestyksekkäimmän valtion Libyan. Vain Britannian parlamentti pelasti Syyrian Assadin joutumasta Yhdysvaltojen hyökkäyksen kohteeksi. Toteutuessaan se olisinkin ollut ennennäkemätön verilöyly, ja niissä hurmehippaloissa olisi vuotanut myös amerikkalaisten veri. Euroopan unionia Niinistö pitää demokraattisena ja siksi hitaana päätöksentekijänä. Miksi Euroopan unionin pitäisi olla nopeampi päätöksenteossa, etenkin kun sen päätökset näyttävät olevan jatkuvasti haitallisia EU:n kansalaisille? Ajattelemme ja pidämme arvossa sitä, että maailmaa johdetaan demokraattisesti. Tuon Euroopan unionin kohdalla joutuu nyt valitettavasti esittämään kysymysmerkki, että missä tämä juridinen henkilö milloinkin on. Jos me ajattelemme maailman keskeisiä kriisipisteitä, Pohjois-Koreaa, Syyriaa, Ukrainaa, mitä me näemme niiden selvittelijöistä? Pohjois-Korea, Yhdysvallat, Kiina, Syyria, Yhdysvallat, Venäjä. Ukrainassakin tuntuu, että Yhdysvaltojen ja Venäjän ehkä vähän syrjässä tai vähän huonosti näkyvissä oleva neuvotteluketju on kuitenkin ehkä se kaikkein relevantein. Mitä siellä tapahtuu, saattaa ratkaista Ukrainan tilannetta. Jälleen kysymys, missä se Euroopan unioni on? Ja tästä emme voi tehdä mitään muuta johtopäätöstä kuin, että me tarvitsemme vahvemman Euroopan unionin. Sellainen, joka saa äänensä kuuluviin. Kuinka paljon huonommin asiat olisivat, jos EU olisi nykyjohdollaan nopeampi päättäjä? Mitä EU tekisi esimerkiksi Pohjois-Koreassa? Mitä Ukrainaan tulee, niin eiköhän juuri EU ollut yksi tekijä, joka lietsoi Ukrainan väkivaltaisuuksia. Nyt jäsenvaltiot pitävät Ukrainaa, tai mitä siitä nyt on vielä jäljellä, pystyssä miljardeilla ja miljardeilla euroilla. Eikä tuen tarpeelle ole loppua näkyvissä. On kiistatta selvää, että Niinistö on entistä vahvemman EU:n kannattaja. No, Niinistöhän oli yksi pääarkkitehdeistä, joka vei Suomen vilpillisesti liittovaltioon. Esitän tässä suosikkiretorisen kysymykseni, että mikä ihmeen unioni on sellainen, jonka keskeinen tehtävä ei olisi taata turvallisuutta jäsenilleen, kansalaisilleen. En muista historiasta mitään muuta unionia, joka ei olisi nimenomaan rakentunut sille pohjalle ja siitä kehittynyt. Unioni on kehittynyt vaan, mutta pohja alkaa nyt vasta ehkä toivon mukaan löytyä. Niinistön suosikki retorinen kysymys siitä, mikä ihmeen unioni on sellainen, jonka keskeinen tehtävä ei olisi turvata turvallisuutta kansalaisilleen ja jäsenilleen. Yhtä hyvin voidaan kysyä, mikä on sellainen valtio, joka ei turvaa kansalaisiaan, ja mikä on sellainen presidentti, joka ei huolehdi
ja pidä ääntä siitä, että maan rajoja ei valvota. Poliisilaitos politisoituu, epäkohtien arvostelijoita vainotaan ja sananvapautta karsitaan. No, ainakin yhteen kysymykseen on selvä vastaus. Sellainen presidentti on Sauli Niinistö. Unioneja on aina ollut, mutta niitä on myös mennyt yhtä monta. Kansallisvaltioita sen sijaan on syntynyt enemmän kuin mennyt. Valtiot ovat samanmielisten asuinpaikkoja, ne antavat tukea ja suojaa hädän hetkellä. Pienen maan kohtalo unionissa on joutua riistetyksi ja kaltoin kohdelluksi, etenkin silloin kun maan johdossa on epäpätevien oman edun tavoittelijoiden klaani. Mikä on muuten sellainen unioni, joka huijaa ja uhkailee jäsenvaltioitaan, muuttaa pelisääntöjä kesken kaiken, eikä valvo eikä noudata tehtyjä sopimuksia? Muistakaamme esimerkiksi Maastrichtin sopimus. Jäsenvaltioiden ei pitänyt joutua vastuuseen muiden jäsenvaltioiden taloudenpidosta. Nyt Suomella on kymmenien miljardien edestä tappioita ja otettuja takausvastuita. Entä Schengen-sopimus? Rajavaltioiden piti valvoa ulkorajoja ja ainakin rekisteröidä tulijat. Ei pitänyt sekään sopimus. Lisäksi Dublinin turvapaikanhakijoita koskevaa sopimusta ei sitäkään noudateta ja sovelletaan valikoiden sen alkuperäisen hengen vastaisesti. Erityisen hyödyllinen EU on ilmastohuijareille. Sellainen unioni EU on ja sellaista unionia Niinistö haluaa nyt lisää. Voidaankin kysyä, minkälainen on sellainen presidentti, joka haluaa entisestään lisätä liittovaltiokehitystä ja luovuttaa lopunkin Suomen itsenäisyydestä pois. Maailmanpolitiikan isot päättäjät ovat tulleet Niinistölle tutuksi. Esimerkiksi Vladimir Putinin kanssa on pohdittu muun muassa tutkavastaajien eli transpondereiden käyttöpakkoa Itämerellä lentävissä lentokoneissa. Putin myös antoi mielellään Niinistölle ilmastotehtävän. Kun Putin kävi kesällä Suomessa, hän yllätti parillakin avauksellaan, tai sanotaan myötätunnollaan. Hän oli kovin valmis Itämeren lentoturvallisuuden kehittämisen jatkamiseen. Hän oli kovin valmis siihen, että arktisen puheenjohtajuuskauden aikana Suomi ottaa esiin Noen mustan hiilen, joka ehkä tällä hetkellä on arktisen ja ehkä koko globaalin ilmastonmuutoksen suurin uhka tai tekijä. Siis mitä ihmettä? Presidentillämme on käytettävissään kaikki maailman tai ainakin Suomen asiantuntemus, mutta silti hän uskoo, että Noki, musta hiili, on ilmastonmuutoksen suurin tekijä. Eihän umpivihreät ekotalipanitkaan sellaista väitä. Väitehän kuuluu, että ihmisperäinen hiilidioksidi aiheuttaa maapallon katastrofaalisen lämpiämisen. Ja sekin väite on täyttä puppua. Hiilidioksidi on väritön kaasu, jota on vain noin 0,4 tuhannesosaa ilmakehässä. Vesihöyryäkin on satakertainen määrä ja sen vaikutus on suurempi. Kaiken lisäksi vesihöyry peittää hiilidioksidin vaikutuksen. Muutama vuosi sitten alettiin puhua ilmastonmuutoksesta, koska sehän pitää paikkansa. Ilmasto on muuttunut aina ja tulee muuttumaan. Lämpötilan nousussa on ollut vuosikymmeniä kestäviä pausseja ja joinakin aikoina lämpötila on jopa laskenut, vaikka hiilidioksidin määrä on kasvanut tasaisesti. Näillä asioilla ei ole kytkentää toisiinsa. Hiilidioksidin ansiosta maapallolla on elämää ja kasvien sadot ovat olleet jatkuvassa nousussa hiilidioksidin ansiosta. Suomalaisilta rosvotaan vuosittain noin 1 miljardi euroa hiilidioksidin huijauksen takia. Pelkästään tuulivoiman tuotantotuet lihottavat pääosin monikansallisten sijoittajien pankkitilejä 300 miljoonalla eurolla vuodessa. Ei ihme, että Putin antoi Niinistölle tehtäväksi mustan hiilen ja sitä vastaan taistelun. Putin on viisas mies. Mennään sitten mielenkiintoiseen Yhdysvallat-Venäjä-suhteeseen, jossa täytyy piirtää oikein vahva ja siihen tietysti vaalit. Yhdysvaltojen tuntemukset on hyvin jyrkkiä Venäjää kohtaan johtuen siitä, että Venäjä on vaikuttanut Yhdysvaltojen presidentin vaaleissa mitä ilmeisimmin. Mutta sitten joudutaan piirtämään tällainen erikoisempi molemminpuolinen vaikutus ja siihen mä panen vaan kaksi
etukirjainta Trump Putin. EU:n kohdalla valitettavasti tämä kaaviokin vähän näyttää, ja ennen kaikkea se, että EU ei kaikissa pöydissä istu. EU on objekti pikemminkin kuin subjekti. Ja se on kyllä EU:n kannalta ongelma jälleen kerran, siis takaisin siihen, me tarvitsemme vahvemman EU:n. Sitten mennään sinne yhteiskuntarauhan puolelle, joka koskettelee niin Suomea, mutta on myöskin globaali kysymys. Suomi on maailman vakain maa, tai niin kuin mittaus virallisesti kuuluu, vähiten hauras maa. Sitten siihen liittyy toisena tekijänä minusta aika yllättävä luottamus instituutioihin. Siis ne, jotka kansan nimissä toimivat, nauttivat myöskin luottamusta. No, tietenkin presidentti ja eduskunta aina haukutaan, mutta se on eri juttu. Mistä sitten tuo luottamus, ja tämä on kolmas tekijä, jonka tässä vähän väkisin joudun tunnustamaan, se on sananvapauteen liittyvä, se on hyvä asia, median vartiointi. Mä voin kokemuksesta sanoa monien kymmenien vuosien takaa, että poliittisessa kentässä kyllä on aika paljon sitä henkeä, että ei haluta jäädä kiinni. Ja jos media on valppaana, niin kiinni jäädään, ja sen vuoksi ei tehdä mitään sellaista. Ja mä luulen, että se on myöskin tämän korruptiovapauden yksi peruslähtökohtia. Tiedetään, että Suomessa valvotaan ja seurataan tilanteita, jolloin ei tehdä sellaista, joka on sopimatonta. Nostin tässä vain nämä kolme tekijää esiin, mutta toki niitä on muitakin. Mutta otin ne vähän senkin vuoksi esille, että tänä päivänä ne ovat tapetilla. Ensinnäkin puhutaan eriarvoistumisesta. Pitkään jatkunut heikko talouskehitys on aiheuttanut tietysti työttömyyttä ja oikeastaan työelämässä aikamoisen muutoksen, kun lyhytaikaiset työsuhteet ovat tulleet varsin yleiseen käyttöön. Se luo tietysti helposti epävarmuutta. Sitten menisin toiseen ilmiöön, joka liittyy tähän sananvapauteen. Se on vihapuheet. Enkä rajoita tätä pelkästään vihapuheisiin, vaan myöskin sellaiseen ilmiöön, jota olen kuvannut, haluksi väärin ymmärtää mieluummin kuin pyrkiä ymmärtämään toista. Tätähän me varmasti kaikki olemme kokeneet, erityisesti somessa se näkyy, joka sanaan lähes tartutaan, halutaan ymmärtää väärin, jotta pääsee iskemään. Tässä on minusta aika vaarallinen kehityspiirre siinä mielessä, että kun puhuin siitä median kontrolliarvosta, niin jos sitten totuus alkaa yhä enemmän sekaantua, niin itse asiassa ne, jotka eivät oikeasta totuudesta pidä tai pitäisi, saattavat hyötyä siitä, että on olemassa montaa erilaista totuutta. Ja näin ollen vaarantuu se positiivinen elementti, jonka totesin, että meillä on sananvapauden kautta median kontrollia tuntuvassa määrin. Oliko tämä selkeää arvojohtajan puhetta? Sanonta epäselvästi sanottu on epäselvästi ajateltu. Mitä Niinistö siis tarkoitti? Tarkoittiko hän esimerkiksi sitä, että haittamaahanmuuton kriitikoita ymmärretään tahallaan väärin? Näinhän tapahtuu, kun sekoitetaan tarkoituksella termit maahanmuutto ja haittamaahanmuutto. Asialliseen keskusteluun turvapaikkaturismin epäkohdista ei suostuta, vaan horistaan, kuinka paperinsa piilottaneet luku- ja ammattitaidottomat ja sopeutumishaluttomat tulijat ovat uusi Nokia. Kuinka jokainen sijoitettu miljoona tulee kahtena takaisin ja kuinka maahanmuuttajat ovat Suomen menestyksen perusta. Jos Niinistö tarkoitti, että media tahallaan hämärtää totuutta ja että monet hyötyvät totuuden sotkemisesta, niin olen Niinistön kanssa samoilla linjoilla.
Tottahan on, että ne, jotka eivät pidä oikeasta totuudesta, eli kansanvaihdon vahingollisuudesta, hyötyvät siitä, että totuutena tyrkytetään tuhannen ja yhden yön satuja. Totta on myös se, että sananvapauden kautta meillä on median kontrollia. Vaihtoehtoinen media on paljastanut puutteet keisarin vaatetuksessa, valtamedia vääristelee totuutta, jopa valehtelee, jättää tosiasioita kertomatta ja myötäilee vallanpitäjiä. Tätäkö Niinistö tarkoitti? Jos tarkoitti, niin miksi hän ei ole puuttunut esimerkiksi päätoimittaja, sananvapausaktivisti Ilja Janitskinin vainoamiseen? Nämä eivät ole pelkästään Suomen ongelmia, vaan myös globaalia ongelmaa. Aika mielenkiintoista keskustelua nyt, kun nämä Venäjän vaaliin, USA:n vaaleihin olevat operaatiot ovat tutkinnassa. Mielenkiintoinen keskustelu on syntynyt siitä, että voidaanko saada Facebook, Google, Twitter jollain tavalla niin sanotusti kuriin. Saksassa on tehty kova lainsäädäntö, jossa on miljoonien vahingonkorvaukset vihapuheen levittäjälle. Ja silloin nämä alustat tulkitaan myöskin levittäjiksi, kun ne sallivat sellaista esittää. Tämä puoli on nyt jäänyt Suomessa vähän lapsenkenkiä. Minusta meillä kannattaa ruveta nyt miettimään sama asia, ymmärtäen kuitenkin sen suuret riskit, koska kuka ratkaisee sen, mikä on vihapuhe tai mikä on toisen ihmisarvon loukkausta. Suomessa sen ratkaisee yleensä tuomioistuin, mutta meillä jouduttaisiin odottamaan pari vuotta niitä ratkaisuja tietysti. Saksassa näyttää olettavan, että nuo toimijat itse kontrolloivat itseään. Ja se saattaa olla hyvin hankala kokonaisuus, mutta siitä huolimatta minusta Suomessa avattava keskustelun aihe. Presidentti Niinistö sanoo selkeästi, että Suomessa on alettava keskustella vihapuheen rajoittamisesta ja siitä rankaisemisesta. Ja nimenomaan on käytävä eri julkaisualustojen kimppuun. Se on selvää sensuuria. Vihapuhetta ei edes tunneta lainsäädännössä. Ei tunneta myöskään vihaista puhetta, jota kyllä riittää, ja minkähän takia. Löytyisivätköhän syylliset vihaiseen puheeseen juurikin presidentin linnasta ja eduskunnasta? Ihmisistä on tullut vihaisia kahdessa vuodessa, minkähän takia? Mitä presidentti Niinistö olisi voinut tehdä asian eteen näiden vuosien aikana? Olisi voinut arvojohtajana kertoa, mitä mieltä hän on siitä, että hänen silmiensä alla tapahtuu vähitellen kansan vaihtaminen. Mutta sitä hän ei näe. Valtterin jäämisen bussipysäkille hän kyllä havaitsi. Nyt Niinistö avasi sanaisen arkkunsa. Mutta mitä sieltä tulikaan? Uhrit eli vihaiset kansalaiset pitää laittaa vastuuseen puheistaan, samoin heidän mietteitään välittävät alustat. Vihaisen puheen aiheuttajat eivät sen sijaan vastaa mistään. Aika nopeasti. Se on siis sana, jolla mä haluan kuvata luonnontilaa ja ihmisen ja luonnon ikään kuin tasapainoa. No, me olemme kaikki tietoisia ilmastonmuutoksesta. Se vaati minultakin pienen tavallaan oikean ojentajan. Eli siinä vaiheessa, kun Stern, brittiekonomisti 2004-2005 alkoi yhtäkkiä, siis taloustieteilijä, joka kaiken lisäksi oli aika kovan talouden kannattaja, niin kuin minäkin, niin yhtäkkiä sanoi, että tämä ilmastonmuutos on vaarallinen juttu. Ja sitten, kun oikea henkilö varoittaa, niin sitä herää itsekin. Niinistön mainitsema Stern, Nicola Stern, on hyvin tunnettu hahmo ilmastopiireissä. Hänen teoksensa Stern Review of the Economics of the Climate Change on muun muassa ollut ohjaamassa Britannian hallituksen ilmastopolitiikkaa. Alan asiantuntijat eivät kuitenkaan anna teokselle edes jätepaperin arvoa. Teoksen ehkä perusteellisimmassa arviossa Britannian parlamentin jäsen Peter Lilly toteaa muun muassa, että teoksen taloudelliset johtopäätökset ovat ristiriidassa maailman johtavien ympäristöekonomistien näkemysten kanssa, eivätkä vastaa kaikilta osin edes hallitusten välisen ilmastonmuutospaneelin IPCC:n tekemiä johtopäätöksiä.
Lili luettelee sarjan virheitä ja ristiriitaisuuksia, joista yksikin olisi aiheuttanut teoksen hylkäämisen vertaisarvioinnissa. Uusi tutkimus osoittaa Sternin teoksen olevan kriittisesti riippuvainen valikoiduista faktoista, epätavallisista taloudellisista olettamuksista ja propagandistisista tavoitteista. Teos ei olisi ikinä läpäissyt tieteellistä vertaisarviointia. Myöhemmin Sterniä on syytetty petoksesta tutkimusvarojen käytössä. Presidentti Niinistö olisi tehnyt viisaammin, jos olisi tutustunut esimerkiksi siihen, mitä mieltä 31 000 korkeasti koulutettua yhdysvaltalaista tiedemiestä ovat ihmisperäisen hiilidioksidin osuudesta maapallon lämpiämiseen. Suomalainen vapaaehtoisvoimin toimiva Ilmastofoorumkin on yrittänyt sivistää päättäjiä omakustanteisella teoksellaan Ilmastonmuutos uudelleen harkittuna. Siinä kerrotaan totuudenmukaisesti, mitä yksi IPCC-tutkimus pitää sisällään. Normaalistihan toimittajille ja päättäjille suunnatut IPCC-tutkimusten yhteenverot ovat poliittisia ja tarkoitushakuisia sepitelmiä, joiden sisältö ei vastaa alkuperäistä tutkimusta. Suomi on kokenut nykyjohdon aikana kovia ja kovat ajat jatkuvat. Nyt tarvitaan presidenttiä, jolla on oikea visio ja uskaltaa myös tuoda se esille. Minä ottaisin taas kerran tuollaisen konkretian merkityksen, pienenkin konkreettisen askeleen. Ja minusta Suomi kaipaisi nyt sellaisen nuohojan. Tarkoitan sillä sitä ihmisen, joka erikoistuisi nimenomaan mustan hiilen torjuntaa arktisella alueella. Siinä tarvitaan taloudellista osaamista, että osaa kutoa investointeja. Siinä tarvitaan ilmasto-osaamista. Minusta tällaista kannattaisi nyt harkita. Valtion taloutta voidaan parantaa vain tiettyyn rajaan veronmaksajia kurittamalla, ja se tie on kuljettu loppuun. On aika karsia turhia menoja, ja niitähän löytyy. Mutta raha on rahaa, vaan isoin ongelma liittyy hallitsemattomaan haittamaahanmuuttoon. Se muuttaa Suomen lopullisesti, eikä siitä selvitä rahalla. Se synnyttää vihaista puhetta ja jakaa kansaa. Nyt jos koskaan tarvitaan presidentti, joka on tehtäviensä tasalla. Monen mielestä se on Niinistö. Hän on jo nyt kerännyt 1,5 miljoonaa euroa vaalitukea, mutta onneksi Suomessa ei ole korruptiota. Siitä pitää lahjomaton media huolen. Uskoo, ken ei ymmärrä. Ymmärrystä vaaditaan myös niiltä 10 000 suomalaisilta, joiden roskapankkivelat myytiin vuonna 1997 2% niiden nimellisarvosta ulkomaiselle perintäyhtiölle. Niinistöllä on paljon muutakin kontollaan, esimerkiksi Suomen liittämisessä Euroopan unioniin oiottiin mutkia, joista kiperin oli Suomen perustuslaki. Kaikki tiedämme, että niitä, jotka tulevaisuutta ennustavat, on kahta lajia. Niitä, jotka eivät tiedä, ja niitä, jotka eivät tiedä, etteivät tiedä. Niinistöllä on paljon näyttöjä. Hän on ollut monessa mukana. Hän on aktiivinen toimija. Hänen soveltuvuutensa Suomen uudeksi presidentiksi riippuu siitä, mistä vinkkelistä asioita katsoo. Häntä on helppo äänestää ainakin silloin, jos kärsii huonosta muistista ja maailmankatsomus ja tietoisuus maailmanmenosta on hankittu valtamediasta.